Moi. Tervetuloa tänne ruudun äärelle. Niinhän se meni. Mä oon ottanut, että mä saan käyttää tuota sanontaa jossain. Jollain seuraavista videoista, ja tää on nyt sitten tää video. Niin tervetuloa ruudun äärelle. Mä oon Reetta. Tällä kertaa mä vastaan... Oliko tässä nyt 10 kysymystä? 10 tai 20, mä varmaan vastaan 10 kysymykseen. Niin tällaisia hyviä tutustumiskysymyksiä. Niin jos haluat, esimerkiksi mulla on tämmönen idea, että jos sä haluat vastaa yhteen vaikka näistä kysymyksistä, niin mä opin myös tuntee vähän, että kuka sä oot. Niin vastaa vaan tonne kommentteihin. Niin aloitetaan. Okei, ensimmäinen kysymys. Mitä kirjaa luet tällä hetkellä? Mitä kirjaa mä nyt oon lukenut tällä hetkellä? Upponalle ja Merikarhun arvoitus. Mikähän se oli? Upponalle ja Merikarhun arvoitus. Vissiin tämmönen kirja. Sitten numero 2. Mitä hyviä leffoja tai sarjoja olet katsonut viime aikoina? Tähän voi varmaan vastaa useammankin. Nyt vastaan vaikka tälleen yhden aina. Niin yksi hyvä sarja, mitä mä oon nyt kattonut. Mä oon kattonut sen jo aikaisemmin ja nyt mä oon kattonut sitä uudelleen. Niin toi Vikingit-sarja. 3. Mikä on paras reissu, jonka olet tehnyt? Paras reissu ikinä. No ihan niitä on kyllä niin monta kuin niitä reissujakin on. Mut mä nyt sanon tähän, mikä tulee mieleen ja mikä on semmonen mulle henkilökohtaisesti ollut niinku, missä on ollut tosi iso vaikutus. Niin toi Suomen ympärysmatka, minkä voi itse asiassa sen videon voi katsoa tuolta kanavalta. Ehkä mä laitan sen tuohon loppuun sitten. 4. Mikä on sellainen piirre tai harrastus, joka aina yllättää muut ihmiset? Eli minussa varmaan sitten. Piirre tai harrastus. Ehkä mun notkeus yllättää ihmiset. Tai se on ollut usein semmoinen, mikä niinku yllättää ihmiset. Jos mä teen jonkun oudon notkeustempun, niin se on yllättänyt. 5. Mikä on oudoin taitosi? No vois sanoa tuohon samaa notkeuteen liittyen oudoin taitosi. Ehkä just se, että mä saan niinku selän kautta, mä sanon nyt tosi yksityiskohtaisesti, selän kautta otettua silmälasit pois päästä varpailla. 6. Mitkä ovat parhaat puolesi ihmisenä? Parhaat puolesi ihmisenä. Ehkä... No ehkä se, että mä en ota ihmisyyttä niin vakavasti. Seitsemän. Mitä haluaisit oppia seuraavaksi? Mitä mä haluaisin oppia? No mä oon nyt... Niistä viikingeistä puheen ollen, niin ehkä jos jotain haluaisin oppia, niin on ne merkit, mitä ne on ne runes, mitä ne on suomeksi. Niin ne merkit mä haluaisin oppia. 8. Mitä on rohkeinta, mitä olet tehnyt? Rohkeinta, mitä mä oon ikinä tehnyt. Ehkä se niin kuin ylipäätään, että kertoo totuuden. Ja se on aika rohkea. 9. Just sellaisissa hetkissä, kun se totuus on niinku vaikea sanoa. 9. Mikä on ollut pahin mokasi töissä? No
No yleisesti ottaen varmaan ihan liika myöhästely. 10. Onko sinulle mitään aamurutiineja? Tähän 10 on nyt sitten viimeinen kysymys. Jos haluat vastaa ihan minkä näistä tahansa kysymyksiin, niin vastaa vaan. Musta olisi hauska myös kuulla, mitä sulla on sanottavaa, jos jotain tuli näistä mieleen. Niin, eli tää 10. Onko sinulla mitään aamurutiineja? Niin onhan minulla. Mulla on enemmänkin semmoset heräämisrutiinit, että ne vähän vaihtelee, riippuu mikä fiilis on, mitä tuntuu, että niinku tarvii. Mutta pääsääntöisesti, okei, mä luettelen, mä kerron nyt teille. Unien kirjoittaminen, sitten niinku vähän kirjoittaminen tällaisista asioista, kuten vaikka mistä on kiitollinen, minkä intention haluaa laittaa sille päivälle, jotain positiivisia asioita itsestään. Sitten on sellaisia tietynlaisia meditaatioita, mitä mä saatan tehdä. Huom, joskus mä oon tehnyt nää ihan kaikki, mitä mä nyt tässä nyt koitan luetella. Mutta nykyään mä teen sillä just fiiliksen mukaan, että vaikka yhden jutun tai muutaman jutun, tai en välttämättä ollenkaan, riippuu ihan siitä fiiliksestä. Sitten tietty perus niin kuin vedenjuonti, hengittely, tollaiset asiat. Mitäs sitten meditaatio, jooga, ihan semmonen niinku sängyys tehtävä jooga, et ei mitään niinku kauhean monimutkaista. Ja sitten on ollut joskus semmosia niinku parinkymmenen sekunnin kylmä suihku. Tai niinku ihan suihku ja sit siihen loppuu niinku se parikymmentä sekuntia kylmää vettä, niin sillä kyllä, jos haluat kokeilla joskus tuota kaikkea, niin sillä lähtee päivä hyvin käyntiin. No, siinä olisi varmaan mun muutamat aamurutiinit ja 10 kysymystä. Toivottavasti opit tuntemaan mua nyt pikkasen enemmän. Tää oli tämmöisestä kuin blog.venuu.fi. Täällä olisi vielä 10 lisää, mutta nyt ei mennä niihin. Niin kiva kun olit katsomassa. Ja laita tykkäys, jos haluat, tai jos tykkäsit tästä videosta, tällaisesta kysymystyyppisistä. Mä oon tällä hetkellä täällä Kouvolan Mielakassa, niin katsotaanpa vähän. Täällä on, nyt on siis pääsiäisviikonloppu, et hyvää pääsiäistä kaikille. Ja täällä on tuollaiset kivat pääsiäiskoristeet, virpomisoksat, niin se on vähän, hyvä vaikka katsomaan siihen. Tällaiset kivat kukka-asetelmat. Niin, Mielakassa ei ole tietty enää tää laskukausi käynnissä, ymmärtääkseni. On siellä kyllä lunta ihan okosti, jos niinku viittis vaikka kiipeä tonne ja sit laskee. Joo, kiitos että olit katsomassa. Nähdään taas ensi videolla. Ja hyvää pääsiäistä. Ja tilaa tää kanava, jos et ole vielä tilannut. Multa rakkaat terveiset sulle ja hyvää. Kaikkea hyvää. No, hei hei!